Ja eka kysymys olisi, että mikä oli sun nuoruuden paras asia? Mun nuoruuden paras asia varmaan oli partio. Se, että mä en ole ollut käsistäni hirveän taitava nuorena, niin partio on antanut mulle mahdollisuuksia jotenkin siihen, että mä pystynkin asioihin. Että siellä on ollut sellainen turvallinen ympäristö opetella sitä, että pärjää asioissa. Kun mä oon ollut ehkä vähän sellainen niin kuin arka nuorena niin kuin tekemään asioita, joita mä en osaa. Joo, mäkin on partiossa. Joo. Se on tosi kiva. Mihin pyrit työlläsi? Mä pyrin siihen, että kaikilla helsinkiläisillä olisi sellainen olo, että he pystyvät elämään sellaista elämää, joka heidän mielestään on hyvä. Mun työhön se liittyy sitä kautta, että mä ajattelen, että jotta ihminen tietää, mikä hänelle on hyvä, niin pitää kokea monia asioita. Jos mä käytän esimerkkinä vaikka sitä, että otetaan joku poika, jonka perheessä kukaan ei harrasta nykytanssia. Ilman, että hän kokeilee ikinä nykytanssia, hän ei voi tietää, että nykytanssi voisi olla se asia, joka hänelle on hyvä. Eli mun työ, jos ajatellaan vaikka nuoriin liittyen, on varmistaa, että nuoret pääsee kokeilemaan mahdollisimman monia asioita ennen kuin he päättää, että mikä heille vaikka sitten aikuisena olisi tärkeää. Sen takia vaikka esimerkiksi tämä tapahtuma on tärkeä juttu, että voi helposti mennä kokeilemaan uusia asioita, koska tosi monet jutut nuorille ja ehkä aikuisillekin on sellaisia, että pitäisi päättää sitoutua johonkin juttuun vaikka vuodeksi ennen kuin tietää oikeastaan, että mistä siinä on kyse. Joo. Ja sitten vika kysymys, että pidätkö sä itseäsi julkiksena? En. Mä tiedän, että on paljon ihmisiä, jotka tietää, kuka mä oon sen takia, että mä teen töitä sellaisessa organisaatiossa kuin Helsingin kaupunki ja mulla on 1700 alaista, niin ainakin ne tietää, että kuka mä oon, mutta en mä millään tavalla ajattele, että mä oon julkis.